Hyvät ystävät, tässä Grand Prix esittelee teille Keju Rosbergin työkalun vuodelle 1983 uuden Williamsin FV08C. Tällä autolla Keju Rosberg ja Ranskan Jacques Lafitte osallistuvat alkukauden Grand Prix-kilpailuihin. Ja kuten kaikki olemme havainneet, menestys heti ensimmäisessä Grand Prix-kilpailussa Brasilian Rio de Janeirossa oli loistava. Huolimatta tankkausongelmista ja pienestä tulipalostakin, Keju Rosberg sijoittuu tällä autolla, jossa on perinteinen Cosworthin kone, toiseksi, ja menestystä tiimille täydensi omalta osaltaan myös Jacques Lafitte, joka hänkin oli pisteillä. Erinomainen menestys heti kauden alkajaisiksi Williamsille. Minkälainen on tämä Patrick Headin luomus ja miten se on menestynyt ja tulee menestymään, se selviää seuraavassa Grand Prix-ohjelmassa, jossa käymme tarkoin läpi sekä Brasilian Grand Prixin tapahtumat että edessä olevan Yhdysvaltain Long Beachin Grand Prixin.